Jep, ja tämmönen pikkuleffa. Tosi lyhyt elokuva. Tää on kuuma. Ei tiedä, tykkäättekö te. Mut kuitenkin yritettiin. Joo. Laittakaa kommentteihin jotain aiheita tai tämmöstä. Oli vaan tylsä, niin tehtiin tämmönen video. Heä. Joo, Joo. se on siinä. Moi moi! Ei, miksi mä sanoin? Tai joskus vaan sanoin moi moi moi. Mut se on moi. Moi moi moi. Oli pakko.